Tervetuloa taas mun kanavalle. Tänään ois ensimmäinen, tai ainakin... Tänään ois ensimmäinen mun tällainen oikee kunnon diippi-asiavideo. Mä oon miettinyt jo kauan, että mä haluan tehdä tän video, mutta mä ajattelin eka, että mä teen tän silleen, että mä aikoisin ihan käsikirjoittaa sitä jonkun verran, että varmasti tulisi kaikki sellaiset asiat, mitä mä haluun, niin sanotuksi. Mut sit toisaalta mä ajattelin, että ehkä mä en taas toisaalta halukaan, että se on käsikirjoitettu, vaan että se olisi oikeasti sellainen tosi aito ja niinku, että siitä välittyisi oikeasti ne mun fiilikset, mitä mä haluan teille sanoa tästä asiasta ja tälleen, joten mä olin tässä just sulattelemassa mun kanasalaatteja ennen kuin mä alan treenaamaan. Treenivaatteet päällä tässä valmiiksi. Ja sit mä ajattelin, no niin, nyt mä otan tämän mun vlogikameran. Täällä on vielä vähän valoa, en laita mitään kunnon valaistuksia, en laita meikkejä, mulla on ripsenpidennykset, joten näyttää sen takia ihan fiksulta. Mutta en laita meikkejä enkä mitään, vaan ihan niin kuin omana ittenäni tällaisena niin kuin paljaana kankaana. Tulisin teille höpöttele tästä asiasta, eli ulkonäköpaineet ja itseviha ja kaikki se, mitä nykyään musta tuntuu, että ihan liian moni ihminen, ja todellakin sanon ihminen enkä nainen tai tyttö, koska mun mielestä se on ihan perseellistä yleistä, että vaan naiset kokee ulkonäköpaineita, koska se ei todellakaan ole totta. Ja mä ajattelinkin tässä aluksi kertoa teille, että mikä on mun suhde ulkonäköpaineisiin, ja jos nyt ainakin eka otetaan se itseviha, niin mä tuossa joku aika sitten oikeasti havahduin siihen, että mä en oo tykännyt mun omasta ulkomuodosta ehkä ikinä sen jälkeen, kun mä oon tullut murrosikään. Mä jo yläasteella luulin olevan ihan hirveän lihava, mulla on aina ollut tosi vääristynyt minäkuva, koska ihan oikeasti mä oon ollut näin laiha, mä oon painanut joku 41 kiloa ja mä oon 165 pitkä ja mä oon ollut, siis musta ei ollut mitään muuta kuin luutaa nahkaa, mä vaan muistan, kun mä oon miettinyt silloin, mä oon niin lihava, ja sitten mulla on vielä IRC-galleriassa niin periaatteessa niin säilössä piilotettuna kaikki mun niin nuoruuden kuvat sen takia, että mä en oo sit niitä jaksanut sieltä koneelle tallentaa, mutta ne on siellä sit tallessa. Mä kattelin niitä tossa joku aika sitten ja olin vaan silleen, että miten oikeesti on voinut olla niin vitun ääliö. Että on vaan miettinyt, että mä en niin lihava, että se on niin tajutonta, miten se ihmismieli niin myrkyttyy jo niin nuoresta pitäen. Ja oikeasti ihmiset, jotka te ootte pystynyt pitämään itsestänne aina tai ainakin niin teiniän aikana, niin oi vitsi, mä oon on siis hienoa ihan oikeasti, koska mä en oo pitänyt itsestäni oikeasti varmaan kertaakaan sen jälkeen. Mä oon aina ollut liian lihava, liiakaa tätä, tissit roikkuu, pälä, aina niinku hirveä motkotus ja mä oon ollut hirveä jojolaihduttaja ja sen jälkeen kun mä täytin 20, niin mä lihoin yhden kesän aikana 12 kiloa. Ja sit kun se kaikki tiedät vaan niinku rysähti päälle ja se näkyi kaikkialla ja sitten sen jälkeen niinku on ollut ihan hirveä taistelu sen kanssa, että mä oon jo laihuttanut ihan vähän väliä. Just silleen, että täytyy olla laihempi ja sitten on ottanut sellaisia kunnon salipyrähdyksiä ja käynyt salilla ja tolleen, sitten on saanut tuloksia aikaa, sitten on taas repsahtanut ja syönyt ja sitten tossa marraskuussa varmaan vähän ennen joulua niin huomasin, että oli taas kertynyt hirveästi ja olin painavin mitä mä oon koskaan ollut, että sit oli oikeesti jo kertynyt sitä tavaraa, että sit se ei enää vaan ollut sitä niinku omissa silmissä, vaan valitettavasti se tavara oli oikeesti kertynyt aika tiukasti tohon keskivartalolle ja jotenkin se vaan sokaistui siihen, että tai ei sokaistunut, että mä tiedostin sen kyllä, että mä oon lihonnut ja sit mä soimasin itteni koko ajan siitä, mut sit mä kumminkin vaan niinku söin surun ja söin vaan koko ajan hirveästi herkkuja ja olin silleen niinku ryvin oikee siinä paskas itsetunnossa ja siinä itsevihassa. Ja sit mä päätin, että nyt ihan oikeasti helvetti soikoon. Mun on ihan pakko päästä sit itsevihasta irti ja mun on pakko vaan niinku oikeasti rupea tekee kerrankin tätä
projektia sen takia, että mä haluan olla parempi. Mä haluan olla parempi versio itsestäni, eikä sen takia, että muut pitäis mua paremman näköisenä, koska aina ennen mä oon koittanut laihduttaa vain ja ainoastaan sen takia, koska mä oon miettinyt, että kaikki muut luulee, niin kuin miettii, että mä oon lihava. Ja oli oikeesti ihan hirveä duuni lähteä niinku muuttaa sitä mielikuvaa sun päässä, että hei, mä teen tätä sen takia, että on siistiä treenata, on siistiä huomata, miten voimataso nousee, on siistiä huomata, miten hyvä fiilis sulla on, kun sä oot syönyt pitkään terveellisesti ja hyvin. Ja vieläkin on niitä päiviä, mä just sanoin Merille mun kaverille siitä, että se on niin hassua, miten niinku välillä vaan iskee se fiilis, että ei vitsi, vähän siistiä, mä oon saanut niin paljon aikaa, sä oot niin fiiliksissä sun kropasta ja sä oot fiiliksissä kaikesta siitä, mitä sä näytät. Seuraavana päivänä mä silleen, sä oot niin lihava ja mikään ei oo hyvin. Ihanaa olla nainen, nämä mielialavaihtelut. Mut on oikeesti päässyt tosi pitkälle siinä mun ajattelumaailmassa, että ei vitsi, että kyllä tää tästä, että kyllä mä onnistun tässä kerrankin ja mä teen tän vaan ja ainoastaan sen takia, että on vitsin hyvä olla. On se nyt oikeasti kiva huomata se, että on mulla niin paljon parempi fiilis nytten, kun mä oon syönyt hyvin. Mutta mä oon myös herkutellut oikeasti. Viimekin lauantaina käytiin eka poikaystävän kanssa syömässä. Siitä jatkoin kaverin kanssa iltaa bubiin, juopottelin siinä ja sen jälkeen menin Burger Kingin kautta himaa ja vedin ruuat naamatauluun ja olin seuraavan päivän vaan silleen, hyvä. Nyt voi seuraavan päivänä sitten taas jatkaa sillä terveellisen linjalla, ettei se enää jäisi siihen, että sä huomaat, että 3 viikkoa on mennyt ja sä oot vaan uhtanut sitä paskaruokaa naamatauluun. Et se oli ihan tajutonta, millaisessa paskaruokakierteestä oikeesti olikaan. Ja nyt oikeesti on tullut ihan hirveästi tuloksia ja en oo enää yhtään ja ei enää yhtään täällä on vielä ei tää mikään rasvaton kroppa vielä oo. Mutta ei mua enää ällö tässä yhtään niin paljon. Kattokaa, tänne tulee makkaraa, mut mitä siitä? Se on naisen vartalo. Ja mä oon tosi tyytyväinen siinä. Ja ehkä tännekin on jotain, ehkä lihan tynkää tulossa jossain vaiheessa yläkroppaankin. Ja kyllä tästä vielä sulaa, jos tällä samalla tyypillä jatkaa ja mä oon siitä tosi ylpeä, että mä oon oikeasti päässyt niin pitkälle niistä ulkonäköpaineista. Just se, että kun joka helvetin tuutista tulee nyt sitä, että sun täytyy olla laiha, sun täytyy olla tätä, sun täytyy olla täydellinen, niin ei mikään ihmekään, että ihmisellä oikeasti menee pasmat sekaisin ja itsekin, tai just se, että liian monet liikkuu ja tekee treenaa muiden takia, vaikka oikeasti se täytyy tulla itsensä takia. Siis mun mielestä on ihan helvetin siistiä katsoa sellaisia oikeasti muijia, jotka on saanut lihasta ja ne on hyvässä kunnossa, mutta se, että niillä on se terveellinen rasvakerros siinä päällä, eikä niitä helvetin ylikuivaksi vedettyä känttyi silleen, että se ei ole mitenkään kaunista ja se ei ole mitenkään normaali tila naiselle. Totta kai on poikkeuksia, siis jotkut vaan on luonnostaan tosi hoikkia, mutta aika usein luonnostaan hoikat voi olla laihaläskejä. En tiedä, se nyt itselle on tullut vähän sellainen, että miten voi kritisoida niitä fitnessmuijia, kun itse koitan kumminkin tähtää itselläni lihaksen kasvatukseen. Mutta se, että mä haluan tehdä sen terveellisellä tavalla. Mä haluan olla ehkä jopa terveellinen malli. Ehkä tai silleen jollekin sit, jos joku katsoo silleen, että vau, tai siis mun mielestä olisi ihan sikasiistiä, että joku katsoisi mun kroppaa silleen, että vau, että tollanen mä haluan olla. Ja sit lähtisi tavoittelemaan sitä juttua terveelliseltä kantilta. Ja just se, että sen täytyy olla sellaista aitoa ihannointia toista kohtaan, sellaista positiivista ja imartelevaa sellaisella tavalla, että hei vitsi, vähän siistiä, sä oot tosi kivassa kunnossa. Mäkin haluan lähteä tavoittelemaan eikä sitä, että sä oot niin laiha tai toi joku on niin laiha, mä en oo sitä, mä oon tätä ja mä oon tätä. Et sillä sä et saa ikinä, silleen, että älä vertaa toista muuhun ja älä pidä ittees huonompana sen takia, että sä et oo jotain muuta. Vaan jos sä oikeesti haluut sitä, niin tee töitä sen eteen ja tee se terveellisesti, tee se fiksusti. Et ei millään vitsi mehudietillä tai
mehupaastolla tai fitnessteellä, vaan syöt terveellisesti ja liikut terveellisesti. Eikä mikään, että mä käyn nyt 455 kertaa salilla ja nyt mulla on hirveät muskelit ja nyt mä oon niin ihana fitnessmimmi. Vaan niinku, niin, mä en tiedä miten me nyt oikeesti loppujen lopuksi ei ihan hirveästi päästy siihen ulkonäköpaineisiin. No, mun mielestä itseviha ja ulkonäköpaineet on niinku, ne painii samassa kategoriassa. Mut just se, että älä vertaa itses muihin, vaan silloin, jos sä oikeesti niin katot jotain, niin katot vaan sitä ja onnellinen sen puolesta, että toinen on tavoittanut sen ja lähdet tavoittelemaan sit vaikka itsestä samaan silleen, että hei, tollaisessa kunnossa mäkin haluan olla tai tolta mä haluan näyttää. Eikä se, että miksi mä en näytä tolta ja voi, kun mä voisin näyttää tolta, vaan ajattele, jossain vaiheessa mä näytän tolta. Että se, niinku, se ajatus, miten sä sanot sen sun omassa päässä, niin niissä on niin erilainen paino, että voi, miksi mä en näytä tolta, vai voi, mä tuun vielä näyttää tolta. Että se, että vaikka lähtökohtaisesti niissä ei hirveästi ole eroa, mutta oikeasti niissä on ihan tajuttoman iso ero. Mun kurkkuu kuivaa, mä oon tässä paasannut 13 minuuttia silleen kunnolla nyt. Ja mä toivon ihan hirveästi, että tää, en mä tiedä, ehkä avasi jonkun silmiin ja sai ehkä jotkut, jotka potee hirveät ulkonäköpaineita, niin sais niinku kans oikeesti tajuumaan sen, että ei se määritä sua ihmisenä, miltä sä näytät, vaan sun täytyy oikeesti tehdä kaikki vain ja ainoastaan sen takia, että sä oot itse onnellinen. Ja ei sun täydy laihduttaa, jos sä et halua laihduttaa ihan oikeesti. Niinku kaikki täytyy tulla susta itsestä ja se on vaan oikeesti niinku fakta-asia, että ihmiskeho tarvitsee liikuntaa, ihmiskeho tarvitsee terveellistä ruokaa. Et sun ei täydy tehdä niitä, jos sä et halua, mutta se on vaan valitettava fakta, että mieli on 1000 kertaa virkeämpi, kun sä syöt hyvin ja liikut ja kaikki. Ja ei sen täydy olla just mitään kovaa salitreeniä, vaan se voi olla ihan peruskävelylenkkejä tai jotain muuta, vai niinku vaikka kehohuoltoa, joogaa tai sellaista. Mutta se, että liikkuu edes vähän, koska sä tuut niin oikeesti huomaa sen eron, jos sä vaan nyt otat niinku jalat alle ja lähet vaikka kävelee tonne ulos tai lähet kävelee luontoa tai jotain sellaista. Että niinku pienillä jutuilla tehdään oikeesti isoja muutoksia pidemmässä mittakaavassa. Ja toivottavasti, että tykkäsitte tästä. Mä oon ajatellut, että jos kiinnostaa, niin mä voisin tehdä jotain ehkä video enemmänkin mun treenailusta ja mun syömisistä ja tollasesta, koska mä haluun inspiroida muita, mä haluun olla se hyvä inspiraation lähde, mistä saa sitä terveellistä, fiksua inspiraatio, just inspiraatiota muille ihmisille, koska mä oon saanut ihan hirveästi kans niinku blogeista ja kaikista tollasista, niinku jos katsoo ihmisiä, jotka tekee sen oikeasta syystä, niin ne antaa sulle voimaa ihan hirveästi ja sit sulla tulee sellainen fiilis, että mä pystyn tähän. Mutta kiitos hirveästi, että sä katsoit tän videon ja mä oon aika varma, että me varmastikin palaillaan vielä uudestaan näiden vähän samanlaisten asioiden parissa. Mulla oli tässä taas pieni videotauko, mutta se korjaantuu sillä, kun laittaa kameran tohon ja rupeaa puhua. Mulla on ollut joku sellainen inspiraation puute, että niinku videoiden tekemiseen ehkä enemmänkin sellaiseen, kun mä oon aloittanut mun kanavan niin sellaisen kauneuspainotteisena nyt, joten te koittaa just olla, että koittaa vähän vähentää tollasta niinku turhamaista kauneusjuttua ehkä omassakin elämässä, että pystyisi arvostaa enemmän itteensä sellaisena, minkälaisena on. Hyvä mun on sanoa vitsi saameri, tekoripset naamassa ja kaikki tälleen, mut siis you get my point? Ehkä. Mut se, että niinku haluaisin, tai ei oo vaan tehnyt mieli tehdä mitään kauneusvideoita ja sit ehkä muutenkin se, että meni vähän jotenkin vaan maku siihen, että aina niinku hirveä kaunis valaistus ja kaikki täytyy olla niin hyvin. Musta tuli hirveä sellainen, että mä en voi tehdä videoa, jos siinä ei ole kaikki asetukset täydelliset. Ja nyt mä ajattelin vaan se, että mä ainakin uskon, että toivottavasti tää videon laatu, mikä tässä nyt on, niin oikeasti riittää teille. Ja mä ainakin itse haluaisin tehdä vähän teille jotain treenivideoita ja katsotaan.
jos vaikka kehittelen tässä, mä nyt treenailen himassa pari viikkoa. Käytin mukaankin rahan, niin mä en jaksanut ostaa salikorttia tai ladata siihen lisää aikaa, niin mä treenailen nyt himassa, niin voin kehitellä tässä jonkun kivan himatreeniohjelman ja kuvata sitten teille. Ja just sellainen, mikä sopii hyvin aloittelijoille, koska minäkään en ole pro, en ole mikään personal trainer, enkä tolleen, mutta ihan vaan sellainen niin kuin helppo, joka sopii kaikille ja sellainen, missä sitten ei tule mitään haavereita, kun tehdään ihan oman kehon painolla. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja me nähdään mun seuraavassa videossa ja muista, sä oot oikeasti ihana, täydellinen ja rakasta ittees sellaisena kuin sä oot. Oikeasti anna itsellesi lupa rakastaa ittees, koska se on tosi tärkeää. Me lopetetaan tässä Majurin kanssa, jolle iskee aina paniikki, kun se nappaa syliin. Niin pieni, me tässä lopetellaan. Sanoiko sä... Au, älä raavi! Sanoiko sä kameralle moikka? Okei, ei sitten. Joo, mutta moikka. Sit sä tuut kumminkin siihen pörräämään. Sit sä tuut kumminkin siihen pörräämään.